Kaunis päivä, lähdetäänpäs retkelle. Liipola proofatulla jopolla, totta kai. Täältä on kunnostettu tässä ja on uutta kahvaa ja uutta rengasta. Ja tää on vanha viritys. Erittäin kettoa. Lähdetään tästä pappilasta kohti Pispalaa. Noin 12 kilometriä matkaa. Tampereen ainut ylämäki on takana jo ja hengästyttää. Matka jatkuu kohti Kalevaa ja sitä kautta sitten keskustaan ja sieltä Pispalaa. Ei vaan täällä ylämäkiä kyllä ja ihan tarpeeseen, mutta ei niin paljon kuin Lahdessa. Aika tasasta loppupeleissä pyöräillä. Saavutaan Hakametsän jäähallille. Vanha legendaarinen jäähalli. Nykyään täällä taitaa olla vaan jonkun näköistä junioritoimintaa. Ja Tappara ja Ilves pelaa tuolla Nokia-areenalla. Saka tästä nyt yhdellä kädellä voitettu itsensä. Ai saatana. Noniin, hyvä. Vielä on tatsi kunnossa. Vittu, amataarit vetää sähköskuuteen. Ammattilaiset rypeä jopoilla. Tää on yhä vittu, mikä töyssy, saatana. No niin, tulee pyöräilyliikenne ympäri. Tehdään sitä oikeaoppisesti. Pilkkuu ei kyllä. No niin. Saavutaan Kalevaa. Joo. Ollaan tässä Kalevan raitilla vannestettu, voi sanoa. Mä valitsin nyt tän Sunnysidein, Darksidein sijaan. Mennään siellä missä aurinko on. Siinä menee Hervannan ratikka. Tän tien varrella onkin sitten pizzeriaa ja ties minkä näköistä ruokaravintolaa ja juottelua. Ja mukavaa aloittaa. En ole ihan hirveästi tutustunut vielä. Mutta ilmeisesti opiskelijoilla asuu enemmänkin. Siellä on kansalaisaktivistit keräämässä roskia. Hyvä homma. Kohti keskustaa. Tuntuu, että tää ei lopu ikinä. Kyllä yksi saatana Sunset Boulevard. En mä tiedä, onko näissä puolessa välissä. Ai jumalauta. Siinä olisi kyllä K-marketti. Sieltä saisi kylmää juomaa varmasti. Joo, en jäänyt varikkokäynnille siihen. Siinä on Leijona pubi ja melkein vieressä Pizzeria Kebab Evini. Tampereen suosituimpia paikkoja. Ja olikohan nyt 7 kertaa äänestetty parhaimmaksi kebabiksi. Olen mä muutaman kerran tilannut aurorulleja. On ollut kyllä aikamoisia mötköjä. Syönyt pari päivää niistä sitten. Horisontissa hämöttää Näsinneula. Sielläkin on tullut käytyä. Hienot näkymät. 10 € kyllä sisään. Ja suht tyyris kahvila. Mut ihan näkemisen arvoinen paikka. Kaiken kaikkiaan. Saunabiili. Mielenkiintoinen konsepti. Nyt vois maistua sauna. Ollaan Tammelassa.
kutakuinkin. Tästä sitten enää lyhyt matka keskustaan. Tää käy kattoo tää, oliks tää nyt sit se Sorsapuisto. Jos mä nyt oikein on kartalla, niin saattoi jopa olla. Joku puisto tässä on. Joo, on tää. Joo, kaikille puistokemisteille tiedoksi, niin tää on oikein mukava paikka oleskella ja viettää kesäpäivää. Täällä on jopa ilmainen vessa, minkä oli kyllä viimeksi epäkunnossa, mutta edes tsekkaa tilanne. Sit saa jäätelöä ostettua. Sitten tässä on siellä on Tampere-talo, siellä on kans Jouluspessa. Tässä on baari. Tuolta on baari. Katsotaan tää tilanne. Joo, se on vieläkin huollossa. Vihreä valo siinä kyllä on. Olisiko vaan loppu jäänyt oveen. Semmonen. Jatketaan matkaa keskustaan. Paras levykauppa ikinä. Tää ainakin näistä mitä mä oon täällä käynyt. Kyllä. Aletaan lähestyä päärautatieasemaa. Lentää kyllä joku yksi höttök. Tossa on klubi. Keikkoja aika paljon tuolla. Pakkahuone. Tässä on varmaan pyörätie. Sitten kun on käynyt klubissa keikalla, niin voi jatkaa illanviettoa Dogs Home-nimiseen rockibaariin, mikä sijaitsee tässä. Tää tulee ihan eri lailla. Tosin mä oon tunnelissa nyt. Vittu, siinä on lasissa joku mulkku käynyt. Perkele. Onneksi aika päältä. Siellä on rautatieasema. Hämeenkatu. Sinne eksytään. Näitä on tullut muutama benchmarkattua, niin siellä on Villa 4,90 puolelle ollut tällä hetkellä Alepubi. En halua mainostaa, koska se on semmonen. Kyllä kaikki tietää. Halva kalja ja näin poispäin. Täällä se pissen hinta liikkuu kyllä siinä niinku tosta 4,90 voisiko olla jopa 11 € tuolla Paapan terassilla. Ja sitten täällä on monessakin paikassa se iso olut on 0,4, mutta siinä on sitten 6-7 € hintalappu. Eikä siinä mitään. Saa ollakin. Se on mukava paikka ja näin. Niin räkälät on erikseen. Toki sitten voi miettiä sitä, että se kesäterde valinta, että istuuko siinä ilmaisemassa sitä 11 € kaljaa vai ettikö kun halvemman, mihin paistaa aurinko yhtä lailla. Valintojen maailma. Joo, mennään tuohon keskustorille. Toiselle puolelle. Vai oliko se Tammerkoski? Kyllä se taisi olla. Salva olla nyt. Mut musta tuntuu, että mä oon ihan väärällä puolella. Että mä arvoinkin tossa noita kummalla puolella tietä menee nää menijät ja tulijat ja mä en mennyt sitten. Tällainen anarkisti kun on. Menen sitten tälleen vastavirtaan nyt.
Mutta siirrytään toiselle puolelle. Joo, pian varikkokäynti tässä keskustorilla. Täällä on joku remontti käynnissä. Hard sporttia. Kohti Pispolaa. Kirkonpolttajan mukaan. Nyt ei kyllä hajua, että mihin käännytään tosta noin, mutta johonkin suuntaan. Eikä perin löydät. Puistoja riittää. On kirjasto. Nätti keli. Nyt on talutushommia. Ylämäkeen päin. Tuonne Pispalaan. Se on sitten takas tullessa yhtä alamäkeä. Piilettää. Kyllä. Maisemat kohenee, kun ylöspäin mennään. Kyllä. Hyvin on keskustan vieressä vesistöjä. Mukavia näköalomestoja. Tossa on jotkut portaat ylöspäin. Mihin toi menee? Ehkä me ei lähdetä ottaa siitä selvää. Näin eteenpäin. Siellä näkyy Näsinneula. Siellä näkyy vähän laitteita. Joo, Särkänniemi kanssa. Sohtana pyöräily. Taitaa olla paikallinen Mulholland Drive tää Pispalan valtatie. Näkymät on hyvät tonne järvelle, Näsijärvi tietääkseni. Rajaportin sauna. Ilmeisesti Suomen vanhin yleinen sauna. Siinä on hieroja kans. Hierojakin löytyy. Akupunktia. Sitten siitä tien yli Munasylteen Näsijärveen. Niin missä niin parkkipaikat on varmaan sitten? Tässä on ainakin jotain tossa on joku isompi parkki. On tossa 3 tunnin. Joo, tossa on kuntoportaatkin. Ai jumalauta. Semmonen. Alkaa vaikuttaa pahasti triathlonille tää. Nyt mennään kävelemään. Onko sitten kontoten takas. Mut tossa on Pispalan Pulteri. Legendaarinen ruokapaikka. Ilmeisesti näitten pihvi on se niitten juttu. Voin olla kyllä tosi väärässäkin asiassa. Täällä on vanha haulitorni. Aika cool. Tossa on Vastavirta-klubi itse asiassa. Ja sit siinä on tossa nääkäri. Siinä on vuodesta 62 Vaakon nakki. Legendaarinen. Varsinkin kuuma koira. Aikamoiset jytkyt. Mikä toi oli? Kivimies. Se on se kivimies. Mikä toi on? Sama. Ei jumalauta. Mikä oli hinta? 8,5. Joo, ihan sopuhinta. Tultiin tänne ylös ja mietitään mitä päästään tonne Ruusendalin rantaan. Varmaan tota suuntaan pitkin. Se vie alas niin. Ja ranta on tuolla Maalaisjärjellä, niin ranta löytyy tota kautta. Tää Pispala on tämmöstä idyllistä vanhaa Suomea. Vanhoja puutaloja. Kohti rantaa. Hauska pieni ostari tässä Pispalan asuinalueen kupeessa. Onks tää Tahmela? Kujakolli. Täytyy joskus tulla käymään. Edellinen hard sportti on tuolla noin. Matka jatkuu. Etsitään se ranta. Saavuttiin rantaan. Tässä on Valtavirilo-alue kanssa. Mä käytiin aina postelemaan. Aika messevä näköala avautuu tuolta. Ei mitään haju mikä järvi. Tää olisi tää Pyhäjärvi sitten. Täällä toisella puolella. En mä käynyt. En oo siitä kartalla.
siistiä jyrkät tuolta alas. Talot näkyy miten on rakennettu täällä mäkeä. Kyllä, siistiä. Nyt hardsporttiin. Piispala on kivaa aluetta. Täytyy todeta. Täällä olisi vaikka asua. Tarvitsisi ehkä vähän enemmän rahaa. Löydettiin tämmönen. Siellä on ranta ja kaikkea saunakuumana. Sauna Capital Tampere. Mikä tää oli? Huvila. Huvilan ranta. Pitää tulla joskus löylyihin. Nyt lähdettiin Tarpoon etsiä sitä, mitä lähdettiin etsiä, eli Rosendalin ranta. Pari kilsaa täällä seikkailua eessä. Eteenpäin vaan. Se onkin tää se Mulholland Drive. Aletaan saapua. Pyöräät autettu tässä. Yli 6 kilsaa. Pyöräilty. Kutakuinkin 6 kilometriä. Pappilasta Kalevaa. Nyt saavutaan tänne Rosendalin rantaan. Jalat on vähän hellänä. Onneksi on muutama kylmä kalja tuolla repussa. Siellä on jotain lentopalloa ainakin käynnissä. Populaa on. Nyt alkaa vähän hiekkaluistaa pyörän ja kenkien alla. Säätänä. Joo, Rosendalin ranta. Tässä on rantakahvila ja pyydikkiä tuossa lähellä. Että mennään kalliolla käymään. On tää kyllä, tää on siisti ranta. Ihan kunnon hiekkaranta. Mahtavat näkymät. Kallioille. Tää vaikuttaa nyt tosi hyvältä. Kunhan ei rypäse tänne. Aika muhkuraista maastoa. Tänään ei tullut kyllä jumppailtua aika hyvin. Ei vittu. Siinä on portaat. Tuolla ylhäällä narahtaa alekokki auki. Se on varma, jos joku on varma. Ei vittu. Joo. Kyllä kelpaa. Helvetin jees. Mikä järvi tää on? No, sitä minäkin. Funtsi justiinsa, että mikä järvi tää on. Nyt pitää muistaa, että tää on Pyhäjärvi. Sitten toinen on Näsijärvi. No jos ei muuten muista, niin ainakin siitä sitten. Niin. Takaisin päin täältä kohti keskustaa ja kotia. No hieno paikka tää Rosendalin ranta ja tää kallio. Ai jumalauta. Oi pörkele. Nyt ei rypästä. Fiksuu kuvata tässä samalla. Kotia kohti. Samaa reittiä, mutta oikeassa suunnassa fillarilla. Ai vittu, nyt on onnistuja fiilis. Tossa näkyy toi, missä suunnassa pitää ajaa. Ja vihreätkin, pörkele, nyt mennään, eikä meinata. Nonni.
Tullut tänään 10 kilometriä käveltyä ja tästä tulee sitten saatana, tossa on lasisirut. Onnistun taas väistää. Tulee nyt vielä tästä näin 5 kilsaa vähän päälle tonne Pappilaani. Ihan hyvä setti yhdelle päivälle. 10 kilsaa kävelyä ja 11 kilsaa pyöräilyä. Aika jees. Aika jees. Vitu jopo, tää on raskas polkea näitä ylämäkiä. Ui.